lähtee jahtikuksa lähti latvalinnustukseen Ruotsin kultamaille kokeneen kiväärimetsästäjä Juha Möttösen kanssa. Norrbottenin läänissä oli tammikuun lopulla komea talvikeli. Hiihtohinausosuuden jälkeen tehtiin vielä kilometrikaupalla matkaa ja töitä ennen kuin havainto tuli. Mutta sitten se tuli. Siinä se on metsän talvinen koti. Kiepissä, eli se kaivautuu tuonne lumen hangelle, niin se saa lämpimässä sillä pötkötellä. Varmaan aamulla käyneet tässä syömässä ensin jossakin ja sitten menevät tuohon päivän ajaksi taas kieppiin ja iltahämärässä käyvät toisen kerran syömässä ennen sitten pitkää yötä. Siellä on lämmin olla pehmeä hangen alla. Tuonne päin ne lähti. Lähdetään perään. Lähdettiin perään. Siellä kaksi istuu. Nyt pitää päästä vaan sitten ampumatilanteeseen. Nyt katsotaan taas pikkusen ilmakuvia apuun, että mitä kautta on hyvä lähestyä tuonne metoille. Sillä kaksi tosiaan ainakin on latvassa istuu. Rauhassa ovat, että tässä ei ole kiirettä, niin kuin meton kanssa yleensäkään ei ole. Tuohon nuo kivet eissä, siis 60 metriä, niin katsotaan päästäänkö sieltä jo ampumaan. Näytti siltä, että mästä tuli alas sitten. Joo, niin se nyt innostakin. Lähdetään kahtamaan, mitä sieltä kuvalta löytyy. Koko tarina hienosta Topjakt-retkestä esitetään MT-jahtikuksan TV-sarjassa maaliskuussa TV:n kanavapaikalla 26. TV-jutusta näet, löytyikö lintu ja löytyikö niitä vielä useampia.